Arvon katsojat, tervetuloa kanavalle. Tämä on eineslihapulla special arvosteluvideo. Meillä on tässä 3 suomalaista perinteikästä eineslihapulla tuotetta. Löytyy HK:n klassiset mahtavat lihapyörykät. Sitten löytyy kotimaiset broileripyörykät. Ja sitten Kivikylän Palvarin pyörykät. Ja aloittakaamme vaikka tästä edullisemmasta tuotteesta. Tätähän voi käyttää kaikenlaiseen, tähän kaikenlaista makaronimössyä ja voi heittää riisisekkaan ja voi periaatteessa niinku syödä ihan vaikka kylmänäkin. Että tämä on semmonen klassinen perinteikäs tuote. Ja aloittakaamme tästä näin. Ensin pieni tuoksutustesti. Joo, eli tässä pikkasen on semmonen suojakaasun haju, mutta tässä hintaluokassa ei voi oikein olettaakaan, että olisi jotain huipputavaraa. Tän vaikka 2 näin ja aloittaa leikellään mukava glassiksi tässä. Ollaan tässä sitten tämmöstä, jos haluaa vähän makua, tämmöstä auran makeaa sinappia. Tätä minä voin suositella, tämä on erittäin hyvä tuote. Joo. Antaa se olla vaikka siinä niin ja sitten lähdetään maistamaan. Tällä kertaa ei ainakaan mitään nivelenpalasia ollut tarjolla ja makukin oli oikein semmonen keskitasoa, aika semmonen miellyttävä kuitenkin loppupelissä, että tää on kuitenkin semmonen nostalginen tuote, että tästä hyviä muistoja ihan tuolta lapsuudesta saakka, että tätä on vedetty lapsena, tätä on vedetty amisaikoina, tätä on niinku vedetty periaatteessa niinku koko elämä tätä tuotetta, tämä on semmonen tuote joo. Arvioksi antaisin, että jos pitää pisteyttää, mennään vaikka semmoisella perinteikkäällä 5/5 kaavalla, niin (2/5. Kyllä se on 2/5. Se on niin perinteikäs tuote. Ja tässähän tosissaan tämä lihaprosentti tässä tuotteessa on. Katsotaanpa. Missä se nyt näkyy? Tuota noin, kun ei mennä tarttua nyt silmään. Kyllä se kohta sieltä löytyy. No perkele, kun ei mennä millään tarttua. Tuossa vaan jotain ruotsin kieltä näkyy tuolla puolella. Missä se nyt suomeksi tässä on? Että
voi perkule. Ei se mitään, tulee vähän pidempi video tästä. Miten tämä on, että minä en meinaa niinku tässä löytää? Eikö tuolla joo? Nyt löytyy joo. Se on niin pienellä tuolla brändättynä sitten, kun on nämä kokeet silmillä, niin ei näe heti. Eli tässä on lihaa 16%, lihaa ja lihaan verrattavat valmistusaineet yhteensä 51%. Tämä on laktoositon tuote. Runsas proteiininen, eli semmoinen hyvä proteiinin lähde. Sopii esimerkiksi justiin niin kuin kaikille opiskelijoille ja ihan kenelle tahansa sopii. Tämä on semmoinen perinteikäs hyvä tuote. Joo. Se oli siinä. Sitten seuraavaksi mennään tähän broileripyörikät, kotimaiset broileripyörikät. Ja tämä on ollut semmonen no perkuna mennä henkeen jo tuo HK:n klassikkopyörikkä. Mutta tuota noin, ei se huono ollut. Minä en niinku moiti sitä, että tuo niinku millään tavalla semmoista aivan niinku kurakaan olisi. Se on ihan semmoinen tuohon hintaan kohtuullisen ok tuote. Mä en nyt muista mitä se oli. Se oli joku tasolla joku, oliko se euro 10 senttiä vai mitä pakettia. Nämä oli sitten jo päälle pari euroa muistaakseni. Minä en nyt jaksanut katsoa noita hintoja niin tarkkaan. Tuli heitetty kuittin vekeen, mutta joo. Tässä ainakin sanotaan, että lihapitoisuus 60%. Entäs sitten nämä, tällä mitään niin kuin lihaan verrattavia ainesosa broilerin liha 60%. Vesi, soija, proteiini. Tässä ei oikeastaan ole semmosia niin lihaan verrattavia vissiin. Ainakaan merkitty. Tässä on kyllä ihan niinku yli 50% lihaa. Näitä ainakin väittää. Joo, nämä on itse asiassa on ihan hyviä. Minä olen näitä ennenkin syönyt. Sillä nämä niinku, minun mielestä, se on minun mielipide, niin Atrian lihapyörikät pieksee ihan mennen tulleen. Että niissä kun ei taho sitä lihaa oikein kyllä olla, että ne on vähän sellaisia, mutta ihan hyviä nekin on. Ei nyt tullut niitä tähän testiin otettua, että mennään tämmöisellä niinku vähän vähempivaraisen ihmisen budjetilla tällä kertaa. Ja joo, tämäkin on pakattu tähän suojakaasuun klassisesti. Ja tässähän HK on, tässä kun avasi tämän, niin tässä oli semmonen niinku se tuttu perinteikäs, vähän ehkä jopa semmonen vähän voimakkaampi kaasun tuoksu, mutta nämä säilyy kyllä hyvin ja sitten se on, pitää huomioida hinta ja pitää sen tuotteen säilyä, että se on oikeasti, tämä on ihan hyvä tuote tämä HK-pullakin ja sitten lähdetään maistamaan, niin ei mene ihan lööperiksi tää koko videon teko homma. Tää kun on tämmöstä freestyle-videota, niin tässä joutuu vähän niinku sitten vielä harjoittelemaan. No tässä oli semmonen paljon niinku miellyttävämpi semmonen, että jotenkin ei ehkä niin semmonen niinku heti semmonen hyökkäävä kaasun tuoksu tässä. Mutta se on hyvä, se pitää aina vähän tuoksua, että siitä tietää, että se säilyykin sitten erittäin hyvin. Että nämähän on hyviä matkaeväitä esimerkiksi ihan silleen kylmänäkin. Esimerkiksi jos olet autolla liikkeellä ja haluat silleen niin kuin mennä halvalla budjetilla ja jolla pitää semmoista niinku suoraan semmoista niinku
järkevää ruokapaikkaa, lounaspaikkaa tai jotain, että on vaikka joku semmoinen niin kuin marketin parkkipaikka, niin sä voit sitten ostaa kaupasta ja sitten niin kuin syödä näitä vaikka siinä autossa silleen tälleen kylmänä. Se on aivan hyvä ja sitten jos se tuntuu silleen, että se ei niin kuin silleen kylmänä niin mene alas, niin sitten voi laittaa esimerkiksi just tätä Auran tätä sinaappia, näitä on eri makuja. Minä suosittelen tätä Auran tätä makea sinaappi. Tämä on aika perkuleen hyvää, mutta kyllä minä niin kuin laitan aina milloin mitäkin sinaappia siihen päälle, että näitäkin aina voi vaihella sitten näitä sinaappeja ja tehdään, ei vielä mennä tällä sinaapilla, että jätetään se vielä vähän tuohon jännityksen varraan. Niin. Itse asiassa tässä välissä voitaisiin ottaa vielä yksi, nämä oli niin hyviä kuitenkin nämä HK-pyörykätkin, että ihan tuli lapsuus mieleen, niin otetaan yksi vielä tällä sinaapin kanssa, niin saa vähän sitä makukonseptia tähän hommaan näin. No tälle jo heti niinku nousi tämä elämys, makuelämys nousi. Nyt se on 3/5. Ja sitten mennään tähän kanapullaan. Mä sitä nyt ensin, vaikka tää sinaapin kanssa oli niin hyvä. Tämä on hyvä. Tässä vähän se broileri jo maistuukin, että tämä onkin ollut yleensä minun lemppari näistä edullista kanapullista ja vedetään vielä silleen raakanakin. Oikein hyvä. On niin, ja jaarittelemaan mennään seuraavaan tuotteeseen, siitä noitamaan tuossa lautaseen sivuun vähän tuosta. Eli legendaariset Kivikylän Palvarin lihapyörykät. Ja tämä on kuule semmoista settiä, että tämä ei ole tähän asti ainakaan koskaan vielä pettänyt. Tämä voi silleen aika huoletta repästä auki täältä näin. Täällä pitäisi kyllä jo kokemuksella osaa avata tämmönen paketti, on näitä tullut sen verran paljon elämän aikana turpailla vedettyä. Siitä se näin. Ronskit auki näkyy monta kulmasta. Ja sitten pari tuohon lautaselle. Näitä voidaan laittaa ihan useampi. Nämä on meinaa. Nämä ei oo pettänyt vielä koskaan. Ja tässähän se katsotaan vielä se lihaprosentti. Se oli... tässähän on ihan oikeesti hyvä lihaprosentti. Tässä tämä on jo vähän kalliimpi tuote. Oliko tää 3,15 €, että mä nyt ei oo sitten enää niin halapa, mutta on nämä kyllä hyviäkin. Mutta laatuun nähen minusta ihan jees edullinen tuote. Eli tässä on niinku 88% taitaa olla jo tuo lihaprosentti. Tämä on kyllä, tämä on kunnon tuote. Tää pitäisi ainakin olla kokeilaava, että tämä on niitä. Tämä on 5/5. Tämä on 5/5. Siis tämä on aivan mahtava tuote. Ei jumaa viekö. Joo, ja menee kyllä sinapikin kanssa, että on hyvä. Ruokasuussa ei saisi kyllä puhua, että ei mitään, siinä oli Eines lihapulla arvostelu special video ja jos pidit tästä kanavasta, niin paina sitä tykkäysnappia ja tilaa kanavaa, että tosissaan tässä vielä vähän harjoitellaan tätä tämmöistä konseptia ja konseptin tekemistä ja tällaista, että vielä on taidot hieman ruosteessa, mutta eiköhän tässä kehity, että
alkuun ehkä enemmän tulee noita tommosia lyhyt videoita enemmän, että mitä ne nyt olikaan. No kuitenkin lyhyt videoita. Kato, kun ei pääkin lyö tyhjää tällä hetkellä, en tiedä mistä se johtuu. Ehkä mulla sitä aina vähän pää lyö tyhjää, mutta joo, ne oli se shorts-videoita vai mitä olikaan. Mutta ei siinä mitään, että tosissaan niin kannattaa tilata ja jakaa ja muuta. Ja tässä niin kuin tarkoituksena ruveta kehittämään ja harjoittelemaan tätä hommaa ja ajetaan yhdessä tätä kanavaa eteenpäin. Ja on tarkoitus niin kuin tosissaan tehdä kaikenlaisia sitten niin kuin erilaisia stuntteja, temppuja, vähän kaikenlaista huumoriakin välillä ja sitten voisi ehkä olla jonkinlaista just niin kuin lisää tuotearvostelua ja muuta, että ihan kaikkea mitä päähän juolahtaa ja ei siinä mitään ja ensi kertaa ja muistakahan tilata se kanava, niin laatu paranee, kun tilaat kanavan. Muista ihan varmasti paranee, että